Saavutettavuudella varmistetaan, että kaikki käyttäjät voivat käyttää julkisen sektorin verkkosivuja ja mobiilisovelluksia. EU-direktiivin saavutettavuusvaatimukset koskevat muun muassa havaittavuutta, käyttökelpoisuutta, ymmärrettävyyttä sekä toimintavarmuutta. Saavutettavuus tulee huomioida esimerkiksi käyttöliittymäsuunnittelussa ja visuaalisessa suunnittelussa. Saavutettavuuden avulla huomioidaan toimintarajoitteiset, näkörajoitteiset, sokeat ja kuulovammaiset sekä kaikki muut käyttäjät, joilla on oppimiseen ja ymmärtämiseen liittyviä haasteita. Ota yhteyttä Innofaktoriin ja varmista sivustosi EU-direktiivin mukainen saavutettavuus.